No niin, tervetuloa sit tämmösen videon pariin. Vaihdeksessa nyt on pitkässä aikaa vähän laadukkaampi Minecraft-video ja nyt on valitettavasti yö, mutta katsellaan nyt tässä ympärillemme. Tulee enää yhtään muistikuva, että kuka tällä alueella rakensi. Ehkä jostain saisi niinku vihjeitä, että kuka täällä on ollut rakentamassa. Tossa päätellen, tossa menee tommosia rakennelmia tuolla, niin siinä olisi joku alueraja ollut aikanaan. Jokuna on kuitenkin aina rakentanut, että mä nyt muistan, että kuka tän lois. Se minä muistan vaan, että täällä oli, niinku ulkomaalainen rakenta. Eiku joo, tuolla. Tossa luki, että Rafo23. Ei se ollut Rafo23 ja siinä on maan lippu. Maan lippu on siinä tehtynä. Täällä on tämmönen kasvihuone, jossa timanteista tehdyt käytävät ja timanttiblokeista tehdyt käytävät, hän on siinä möllöttää melonit. Joo, minä muistan tuo Ulsan, se Uls oli aikanaan Namiocraft-servulla, niin se oli moderaattorina yhdessä vaiheessa, koska se oli sen verran niin kuin hyvä siinä. Mitäs täällä? Täällä on varastotilaa. Aika jännä, että tuossa tuollaan, tai sit se on vaan joku peli, tai uudemman version myötä tullut, että tuossa, tai en tiedä, voiko ton taulun laittaa tuolla, että siinä on noin, sitten noin soihut tuossa seinällä, tuollaan keskellä taulua, kaksi soihtua. Täällä on ihan selkeästi varastotilaa. Siinä on uuni. Täällä on rakennettu tässä automaatteja. Silloin kun on katsojatilassa, niin näihin ei voi koskea. Voi vaan niinku katsoa timantti. Ja ilmaisia timantteja, puuta ilmaiseksi, paistettua kanaa ilmaista, ja kuulin lehmä ammuntaa jostain. Ja kun soi toi välilyönti, joka niin kuin nostaa pelaajaa ylemmäs. Tää pelihahmo. Tässä on tämmönen kilpauima allas näyttäisi olevan tehtynä. Täällä on täällä kauempana. Täällä on joku tämmönen. Kukahan tän on muuten tehnyt kultaisia tämmösiä. Sen minä kuitenkin tiedän tästä, että
tätä niinku ruvettiin riefailee. Näköjään vieläkin täällä, että siinä näköjään kelluks tuo, mutta kyllä se näyttää kelluva ilmassa toi kiviblokki. Milloin minä opin tää? Niin. En kyllä tiedä, että mikä tää rakennuksen merkitys on niinku ollut. Tänne on se niinku lasia ja jäätä tänne laiteltu ja sitten on kakkuja. Jollekulle kakkua. On kyllä aika hyvin valaistu noin rakennelmat. Näyttäisi olevan tosiaan Rafo 2.3 tekemiä. Tässä on näköjään tää alue niin sanottu julkisivu eli sisäänkäynti. Minulla toi siisti, joka laskee tätä alemmas. Joo, tässä on tää alueen julkisivu, sisäänkäynti. Tässä on tämmöset niinku aikat rakennettu tuolla, mutta niiden sisällä ei ole mitään. Vähän outoa, mutta en tiedä mikä on merkitys. Tää vesi muuten muuttunut jotenkin. Jos tätä vesi on niinku ennen vähän erilaista. Nyt on kais niinku yö menee ohi. Hei, mitäs tuo kauempana on? Siellähän on. Siis mitä nyt? Ei hitto. Mutta tässä sen näkee, miten täällä on rakenneltu näitä. Mennään se alemmas. Täällä minä en vieläkään nyt tässä rakennelmassa. Tai en kattonut tätä. Ilmeisesti tääkin on tuon Rafon käsialaa saattais olla. Pro-rakentaja on ollut asialla tosiaan, kun on noita timanttikuutioita noin valtava määrä. Vähän kaikkialla, varsinkin noissa isoissa rakennuksissa. Mikäs tässä sitten tämä rakennus? Tämä sijaitsee alueen tai rajan keskellä ihan. Täällä on sit, nää on kyllä jonkun muun tekemiä. Aika erikoinen. Ekana tosta tulee mieleen silmä tuossa, noin tossa. Sinne on rakennettu aurinkoa esittävä taideteos. Tonne ilmaan. Hmm.
siinä lukee sana maus. Niin no, se viittaa siihen tekijään ilmeisesti, joka on tällä alueella rakennellut. No, siinä oli tää alue. Täytyy katsella noita toisia alueita, että miten siellä on tilanne.